Missien matkalla mukana lainavertailupalvelu Sorter. Finalistit saivat yhteistyökumppani Sorterilta tehtävän, jonka voittajalle luvattiin 500 euron palkintosumma. Aika kivasti meidän kaikki finalistit ottaa tehtävästä koppia, mitä sä oot mieltä? Kyllä, oli niin kuin super, jotenkin pirteesti lähti siihen mukaan ja paneutui oikein tosi paljon. Mun mielestä niin kuin hyviä kaikki, mutta nythän meillä on ne kolme, kenen lopputulos oli, eli Sheila, kyllä. Oona ja Nana. Kyllä. Ja se täytyy sanoa että Nanasta, että hänhän tuli vähän jälkijunassa, kun hän oli kipeänä siinä päivänä ja hyvin kyllä sitten kiri kiinni, koska kolmen parhaan joukkoon. Ja nyt mä haluan, Lauri, että sinä päätät, että kuka on nyt se, kun vain yksi voi voittaa. Kyllä. Kaikki, myös tämän kolmikan ulkopuolelta, niin kaikki teki niin kuin superhienot kyllä, suoritukset. Kyllä, ihan ehdottomasti. Jokainen niin sanotusti läpäs. Tehtävä oikein hyvin ja sieltä näkyy sitä persoonaa jokaisesta ja nämä sun mainitsema kolmikko niin ne teki sen sitten vielä yhden naksun paremmin ja heistä sitten sen kaikista parhaimman suorituksen teki Nana. Wow! Eli yes. Onnea Nana! Kyllä, onnea Nana! Hyvä! Teillä oli joku pieni palkinto sitten joo, Nanalle. Meillä on Nanalle pieni champagnepullo ja sitten tietysti voittajana hän saa sen 500 euron lahjoituksen hänen omaan tähän hyvän tekeväisyyskohteeseensa. Kyllä, mä voitin tosiaan ton Sorterin kilpailun ja fiilikset on ihan mahtavat, että mulla tää palkintosumma menee mun hyvän tekeväisyysjärjestölle Suomen ADHD-liitolle. Miss Suomi lähtee vuosittain edustamaan maatamme kansainvälisiin Miss Universum kilpailuihin. Kilpailussa menestyminen vaatii paljon harjoittelua ja valmistautumista. Tänään tapaammekin asiantuntijoita, joilla on paljon sisäpiiritietoa kisavalmisteluista. Mä oon Samuel Rossi, mä oon täällä omistaja ja toimitusjohtaja. Me ollaan siis Nordic Shape ja muutama teistä onkin käynyt täällä, niin me ollaan siis esteettinen terveysklinikka. Me tehdään pääsääntöisesti siis esteettisiä pistos- ja laitehoitoja, mutta meidän palvelurepertuariin kuuluu tietysti hyvä kokonaisuus kasvohoitoa ja funktionaalisia terveyspalveluita ja kaikkea, mikä kuuluu tavallaan siihen kauneuden piiriin. Mä pidän huolta mun ulkoisesta kauneudesta sillä, että mä rakastan käydä kasvohoidoissa, ne tekee oikeasti tosi hyvää. Ja sit mä oon huomannut, että kaikki kuitenkin lähtee siitä ruokavaliosta ja siitä, että miten sä pidät sun kehosta huolta. Niin se näkyy myöskin sit esimerkiksi kasvoissa ja siinä, että hehkuu. Treenaan ja mä syön hyvin ravitsevaa ruokaa. Sitten mä pidän mun elämän tasapainossa, että jos tulee vaikka liikaa stressiä tai huomaa, että on liikaa kuormitusta, niin osaan sit hidastaa. Esteettinen kevytkirurgia tarkoittaa just sitä, että me tehdään se siinä paikan päällä. Siinä ei ole mitään toipumisaikaa tai muuta ja kaikki tehdään turvallisissa käsissä. Me ollaan terveydenhuollon laitos ja lääkäreiden ja sairaanhoitajien tekemänä työt. Täällä olette turvassa, täällä voitte kokeilla ja mä toivon, että viihdytte tänään, otatte kuvia ja nautitte. Kiitos paljon! Mun mielestä kauneus on sisäistä kauneutta. Se, että jokainen meistä voi olla kaunis ulkoisesti, mutta sisäinen kauneus on mulle enemmän sitä, että sä oot aito, rehellinen oma itsesi ja sä pystyt näyttämään sen. Ja se, miten sä voit sisäisesti, niin se ehkuu myös ulospäin. No niin, tervetuloa munkin puolesta. Mun nimi on Taina Heikkinen ja olen tämän yrityksen yksi perustajista ja omistajista ja toiminut esteettisellä alalla hirvittävän kauan. Eli mä tuun tänään kertomaan teille uusista innovaatioista. Olette kuullut täällä jo aika paljon kaikista botoksista, täyteaineista. Mutta profilo on erilainen, eli siinä ei ole sidosainetta, se leviää kaikkialle. Se laitetaan tiettyihin pisteisiin ja se leviää sun koko kasvoille ja kosteuttaa tosi tehokkaasti. Joo, Nordic Shapeillä mua jäi kiinnostaa ehdottomasti eniten se ihoa kosteuttava hoito. Ylipäätään se, että mulla on tosi kuiva iho tuolta luonnostaan, niin sillä saataisiin tehtyä paljon. Mua kiinnostaisi, että mikä on semmoinen yleisin ja toivotuin hoito, mihin ihmiset tulee tänne? Botox ehdottomasti. Sitä tehdään kaikista eniten. Mm. Joo.
ei oikeastaan, että en ole itse tehnyt esim. Mitään esteettisiä hoitoja tai ottanut mitään toimenpiteitä. Mun mielestä kaikki saa tehdä itselleen mitä haluaa, mutta ne ei ole mulle vielä ainakaan tuttuja. Olen joskus käynyt kosmetologilla kasvohoidossa, mutta siihen se sitten jää, että mennyt aika omatoimisesti. Paikalle on saapunut Miss International Finland Viivi Suominen sekä Miss Universe Finland Viivi Aaltonen. Ihanaa nähdä teitä kaikkia. Mä oon vähän tämmönen niinku blast from the past, eli Viivi Suominen vuodelta 2012. Ja mä olin silloin Miss Suomen toinen perintöprinsessa ja sit samaisen vuoden Miss International-kilpailun ensimmäinen perintöprinsessa. Siis ihan mieletön kisakokemus ja 3 viikkoa kokonaisuudessaan toi kilpailu kestää. Ja sitten voittajaviisikko jäi itse asiassa vielä 8 viikoksi sen jälkeen tuonne edustamaan ja tekemään erilaisia juttuja. Et kokonaisuudessaan kyllä niinku ihan ainutlaatuinen tilaisuus elämässä päästä niinku tutustumaan toiseen kulttuuriin ja niinku noin suureen joukkoon muita ihmisiä. Ja tietysti sitten niinku tuomaan niitä omia juttuja esille. Jokainen kisa hakee hyvin erilaista niinku tyyppiä, joka sen voittaa. Mutta sinänsä mä itse tykkään just International-kisasta ihan sairaasti, koska se on myöskin se kilpailu, jossa teillä on oikeasti mahdollisuudet päästä tavoittelemaan sitä kirkkainta kruunua, jos te haluatte. Menestymiseen tuolla kilpailussa, niin ehdottomasti siis esiintymistaito ja se, että sä myöskin osaat puhua englantia tarpeeksi hyvin, että sä pystyt tavallaan hallitsemaan minkä tahansa niin kun aihepiirin, mitä siellä tuleekaan, koska sä et niin kun tiedä ikinä, mitä ne tulee sulta kysymään, niin sun pitää niin kun pääpiirteittäin pystyä kertoa ihan mistä vaan. Mä oon tullut tänään kertoa teille vähän hyväntekeväisyydestä, mun omasta Chicken-kampanjasta. Sitten mä tuun kertoa vähän, miten Miss Universum-kilpailuihin valmistaudutaan. Ja kun valmistaudutaan KV-kisoihin, niin niissä on niin paljon asioita, mitä täällä tehdään Suomessa päin ennen kuin sinne kilpailuun ennen niin kuin edes lähdetään. Puhutaan siitä, että sulla pitää olla vähintään 30-40 asua mietittynä sinne päivälle, 3 asua ainakin. Sitten sun pitää suunnitella sun finaaliasu, sitten sun pitää suunnitella kansallispuku, niihin menee aikaa. Sitten sun pitää kietoa niihin kaikkiin yhteensä sun oma sanoma, että minkä takia, esimerkiksi meillä kysytään, että minkä takia tämä mun finaaliasu on tällainen, kun se on. Ja mun pitää kertoa siitä, että minkä takia. Mulla se oli keltainen, koska Chicanin kampanjan väri on keltainen. Ja keltainen on onnellisuuden väri. Kaikilla näillä on merkitystä. Sun pitää miettiä kaikki etukäteen, niin kun meet sinne. Laitan tuonne käyttäytyminen, mutta te osaatte varmasti kaikki kyllä niin kuin käyttäytyä. En epäile sitä yhtään, mutta et, niin kuin sekin, että tiedän minkälaisessa tilaisuudessa oot. Tiedän minkälaisia, että jos mennään vaikka riippuen missä maassa se on, niin sä tiedät sen maan kulttuurin. Ja tietenkin päällimmäisenä se, että sä edustat sun kotimaata siellä koko ajan. Sä edustat kaikkia niitä sponsoreita, kaikkia, jotka on auttanut sua sen matkan varrella. Niin siinä on todella paljon kunniaa ja semmoista ihanuutta siinä, että sä oot oikeasti edustamassa Suomea siellä. Jonkin verran olen seurannut kansainvälisiä kisoja, että kiinnostus niihin lähtikin silloin, kun mä olin itse mun ensimmäisissä kansainvälisissä kisoissa tuolla Miss Tourism Internationalissa. Ja niin kuin totta kai mun niin kuin number one kisa on aina ollut niin kuin Miss Universumi, että niitä on tultu niin kuin seurattua. Oma unelma olisi päästä kansainvälisten kisojen lavalle ja Miss Universe olisi oikeasti se, minne haluaisi ihan älyttömän paljon ja sitä kohti tehdä nyt duunia, että jos asiat menee hyvin, niin toivottavasti sinne pääsee tänä vuonna. Missien matkalla mukana lainavertailupalvelu Sorter. Laadukas portfolio täytyy olla olemassa, kun tähdätään kansainvälisille markkinoille. Tänään kilpailijat pääsevät harjoittelemaan stylausta ammattilaisen avustuksella. Lähdetään katsomaan, millaisia luukkeja siellä oikein syntyy. Okay, so who wants to be first? Okay, tell me. I'm Elisa Palorante. I am a fashion stylist and I'm an image consultant. Okay, so the next person comes. Thank you. Hey. Hey. So we have this office here and the other side. You can choose from both sides what you would prefer and then you'll see if it's good for you. Okay, perfect. I think I like
This one? Mm-hmm. This one too. Okay. Maybe not together, but yeah. And also this brown one. Mm-hmm. But there are so many different ones. And I just love this color, but it's super long. Yeah, it is. So it might be, it's too long? Try. With the heels, we have no. Okay, I'll take this. Perfect. How about the jeans with this one? Yeah, this is actually what I was taking for you. Oh, really? Okay, good. The jeans. Yes, I think it would be nice. I don't know if it's the same. Yeah, these with that, you can try. Yeah. Thank you. You're I think it's that size. Yeah, okay, thank you. Yeah, this looks perfect. Yeah, I just love the color. Yeah, the color looks amazing on you. Exactly, and thank you. You're welcome. I just love it. Yeah, I like it. You like it? Mm-hmm. Yeah, maybe it's you open a little bit. Yeah. Maybe like. Yeah, a little bit. Just a couple of buttons. Mm, it's fine, yeah. Yeah. Yeah, now it's more relaxed. Yeah, that's and true. And with heels. Can you try with the ones you had? Yes. Something yes. Like this. Mm-hmm. It's good. Perfect. Right. I love it. Yeah, it's nice. So much better than the first one. You look younger. Yeah. With the hair like that, but the makeup has to be really light, like no light eyeliner, like sharp like this. No, it has to be really light makeup. Yeah. Yeah, like this makeup, like you don't have so much going on. Okay. Yeah, it would look very beautiful with this look. And the boots, it's a must. Yes. My first impression is that they're all beautiful and elegant and was actually very easy to style them for that reason. And I think that they're all very strong ladies, in my opinion, and all have very good potential. Luukki valittiin eilen Elisa Palorannan kanssa tuolla Gantilla. Mulla on Gantin super upea oranssi mekko yhdistettynä tähän vyöhön. Ja sit Elisa näki heti eilen, kun mulla oli suora tukka, se oli silleen, että tehdään wet look. Tehdään semmonen super makee. Ja sit siihen semmonen pehmeä meikki. Ja tästä tuli ihana. Eli mulla on vähän tämmönen ratsastajatyyppinen asu, tai se on se vipa, mitä tässä haettiin. Korkeat puut, sit on tällainen aika maskuliininen ruutupuku, missä on oranssi villapaita alla. Ja mulle valikoitu tämmönen oranssi semmonen kuviollinen pusero. Tää on aika mukava. Sitten mulla oli tämmöset leveilahkeiset farkut ja nääkö listuu niinku tosi hyvin. Tää luukki ei olisi ehkä sellainen, mitä mä normaalisti valitsisin itselleni, mutta mä rokkaan kuvauksissa mitä vaan, että oli tosi kivaa muutosta. Mun mielestä on makeeta, että oikeasti täällä pääsee kokeilemaan tosi erilaisia tyylejä ja sit saa tosi makeita kuvia sen takia, että ei ole aina vaan ne omat vaatteet. Vinkit itsevarmuuteen, jos on sellainen ei niin oma luukki kuvauksissa, niin kannattaa vaan miettiä sun omia parhaita puolia, mitä sä esimerkiksi sun kasvoissa voit tuoda esille. Ja ajattelet vaan, kehut vaan itseä sisäisesti, niin se näkyy varmasti kuvissa ulospäin se itsevarmuus, koska jos menee semmoiseen omaan kuoreen, esimerkiksi semmoisen asun takia, mikä ei tunnu niin omalta, niin se näkyy myös kuvissa ja sitten kuvatkaan ei välttämättä ole niin onnistuneita. Siis superhyvät fiilikset noista kuvauksista. Me otettiin just äsken Juhon kanssa noi kuvat. Ja mä koen, että nää on ihania. Nää on oikeesti tosi kivoja sellaisia, että kun tietää, että on hyvä kuvaaja, on hyvä tiimi taustalla ja siinä luottaa, että siinä tulee hyvää jälkeä. Ja sit jos itse ei tiedä vaikka miten pitäisi olla, niin sit saa kuitenkin aina jeesiä neuvoja. Ja jotenkin, että jos joku valo tulee tietystä kulmasta, niin sit se katsotaan, että se näyttää sulle hyvältä. Niin mä kyllä tykkään. Ihan sika kivaa. Yhteistyökumppani Laskuttamon edustajat ovat saapuneet paikalle. Mitähän heillä on mielessä?
Hei, mahtavaa olla tänä vuonna taas täällä. Mä oon Henri Vainio, mä oon Laskuttamon toimitusjohtaja. Me lähdettiin missioorganisaation kanssa tekemään yhteistyötä viime vuonna ekan kerran. Se oli meille tosi hyvä ja sen takia me haluttiin tänä vuonna lähteä kanssa tukemaan tätä teidän matkaa Miss Suomeksi. Ja päästiin mukavasti työllistämään Miss Suomeen viime vuonna ja työllistäminen on meille Laskuttamolle tosi tärkeä asia. Hei, meillä on teille pikku yllätys ja siitä teille saa kertoa seuraavaksi meidän markkinointijohtaja Dan Tolppanen. Heippa, ihana nähdä teitä kaikki, tosi hyvännäköistä jengiä. Ja tosiaan yllätys, mistä Henkka sanoi, on se, että me pidetään tänä vuonna isot Laskuttamon kesäjuhlat meidän yhteistyökumppaneille. Ja me halutaan kovasti teidät mukaan. Varmistaisitte, että jengillä on hyvä fiilis, olisitte mahtavia hosteja, ohjaisitte jengiä sinne kuvausseinälle. Ja ihan mitä vaan, jos teillä tulee vielä ideoita, niin saa vaikuttaa. Tässä on vielä aikaa. Mä ajattelin, että teillä on varmaan ainakin visuaalista silmää. Te voisitte ehkä dekottaa sinne jotain, katsoa sieltä jotain kukka-asetelmia tai mitä vaan. Mutta olisitte meidän mukana siellä ja tekisitte siitä illasta Laskuttamolle vielä entistäkin paremman. No mun nimi on tosiaan Helena Riihituppa ja mä oon yrittäjä omaa nimeä kantavassa tapahtuma-alan yrityksessä, jonka kaiken toiminnan keskiössä on kohtaamiset. Tänä päivänähän me voidaan kohdata monissa eri kanavissa ja Laskuttamon tapahtumassa te pääsette kohtaan tietenkin kasvotusten, mikä on kaikkein tehokkain ja tärkein tapa. Lisäksi te pääsette tuottamaan sisältöä sosiaaliseen mediaan, mikä on myöskin kohtaamista. Sosiaalisessa mediassa miettikää niitä viestinnän keinoja, mikä on sen edustettavan yrityksen tone of voice, eli miten Laskuttamo haluaa kohdata sosiaalisessa mediassa. Miss Suomi-kilpailustahan tulee joka vuosi alalle huippulahjakkuuksia. En yhtään ihmettele, kun katson tätäkin porukkaa, ja itse asiassa vuonna 2011 kulin saman polun. Siitä se ajatus sitten lähti. Varmasti pärjäätte tässäkin hyvin. Ei muuta kuin onnea matkaan ja tilaisuudesta tulee varmasti todella ikimuistoinen teidän avulla. Seuraavassa jaksossa pääsette näkemään, miten missit suoriutuvat haasteista. Ennen sitä päästään kuitenkin hieman erilaisiin tunnelmiin. Nimittäin harjoitukset jatkuvat rauhateemaisissa still-kuvauksissa. Otetaan ihania teemakuvauksia. Meillä on aina Miss Suomi-kilpailu aikana, niin tehdään paljon erilaisia kuvauksia. Tänään täällä aivan ihanissa maisemissa talvipuutarhassa. Ja katsokaa, mikä keli meillä täällä on. Tänä vuonna Miss Suomi-organisaatio järjestää kuvauspäivän osoittaakseen tukensa Ukrainan sodan uhreille. Missit poseeraavat kuvissa auringonkukat hiuksissaan. Kyseinen kukka tunnetaan sekä Ukrainan kansalliskukkana että rauhan symbolina. Pienin teoin meistä jokainen voi olla mukana rakentamassa rauhan aikaa. Minun missio on maailman rauha ja mä olen aina puhunut siitä, että rauha alkaa sinusta ja minusta, kun me kohtelemme toisiamme ystävällisesti ja niin kuin haluaisimme itseämme kohdeltavan, niin olemme tehneet jo jotakin maailman rauhan eteen. Minun mielestä meidän kaikkien finalistien ja semifinalistien hyväntekeväisyystyöt ovat huikea taidonnäyte siitä, miten yksi ihminen pystyy pienilläkin teoilla tekemään hyvää tässä maailmassa. Mun hyväntekeväisyysprojekti on Adelaiden kanssa tehty yhdessä Fight to Fight ja se tehdään yhteistyössä Fuck Cancerin kanssa. Ja meidän tavoitteena on tosiaan kerätä varoja 18-35-vuotiaille syöpää sairastaville ja myöskin lisätä sit Fuck Cancerin tunnettuutta Suomessa. Eli mun hyväntekeväisyysprojektin nimi on Break the Stigma. Mä haluan puhua mielenterveydestä ja rikkoa tapuja siihen liittyen ja tuoda sellaista ajatusta, että ihan kaikilla ihmisillä ihan asemasta riippumatta on niin kuin samoja asioita, minkä kanssa kamppailee. Ja tämän mun kampanjan yhteydessä, kun mä normalisoin näitä asioita, niin mä haluan kannustaa nuoria rohkeasti menee omia unelmia kohti. Ihanat kuvaukset oli ja
ihana kun on luonnon kukkia ja sitten tää paikka on tosi kaunis. Me ollaan ihan prinsessoina täällä ja meistä otettiin yhteiskuvia. Niin otettiin. Näytetään ihan siskoksilta siitä. Niin. Oliks ihanat kuvaukset? Oli. Meillä on ihanat vaatteet ja musta nää kukkaset pelet on ihan. Me ollaan ihan morsiammen näköisinä kaikki. Eiks niin? Toi meikki on ihan sun näköinen. Ihan super. Samoin. Mä tykkään siitä tosi paljon. Vähän me ollaan kaikki niin freesejä tänään. Niin on. Ai että kun ois saanut tällaisen ai että. Tähän sulla on ihanat niitä nää auringonkukat täällä näytäs vähän. Eiks ookin? Siis mä sanoin justiin tota... Sä oot sellainen Disney-prinsessa. Joo, mä sanoin, että mulla ei ole koskaan kukaan laittanut näin kaunista kampausta. Mulla on niin vaikea siis tää mun tukka muutenkin. Niin musta oli ihanaa, että mä sain tämmösen unelman kampauksen. Joo, ihan parasta. No siis ihan parasta, koska kuvaus on mun lemppari hommaa ja sitä saa tehdä joka päivä, niin ei haittaa vaikka aamusta iltaan kuvauksia ja saa niinku toteuttaa sitä omaa luovaa puolta. Siis ihan huikeat tunnelmat on ollut. Me ollaan tosiaan Melikän kanssa huonekavereita. Niin ollaan ja me tosiaan siis sovittiin, että jos me molemmat ollaan siellä missiviikolla siis ensimmäisellä missiviikolla, kun sovittiin, että jos ollaan molemmat finaalissa, niin me ollaan myöskin huonekavereita silloin, niin kuin nyt ollaan. Me ollaan tosiaan kämppiksiä tuolla Folksilla. Ihan rauhassa on lähtenyt käyntiin, ettei ole pahempia riitoja vielä saatu aikaisemmin. Kun meitä on nyt enää 10 jäljellä, niin ehkä se on vähän vaikuttanut tähän meidän dynamiikkaan. Ja koska meistä on paljon tiiviimpi porukka, niin me ollaan vähän tutustuttu nyt syvemmin toisiimme. Ja se on ehkä niinku siinä tavallaan tapauksessa. Et toki sanotaanko, että itsellään oli tosi haikeat fiilikset siellä semifinaalissa. Että itketti kyllä aika paljon siinä vaiheessa, kun joutui syvästelemään 10 tyttöä tässä. Aivan huikeita minne. Loppua kohden tahti kiristyy, mutta onneksi meidän missit ovat sydämellä mukana ja koko porukka tsemppaa toisiaan. Nähdään taas ensi viikolla.